ehkä pikkusen takki auki. Lähettiin tuolta paikasta hakemaan lohta, että kyllähän sinäkö oli 150 heittoa heittänyt ja ei tarvin tarppia. Niin, kyllähän se alkoi näyttää vähän siltä, että joutuu lähteä tänne poteen kalatiskille. Kokemusta, hyvää fiilunkia, no sitä ei tullut. No sanotaan näin, että kokemusta. Kokemusta tuli. Tosiaan niin tultiin tänne Kermankoskille ja tarkoitus olisi lähteä tuossa heittelemään muutama heitto, mutta tässä vähän tuo juttu, että nuo luvan tarkastajat, niin ne ei ole mun ihan niinkö ylimpiä ystäviä. Ei ole ihan ylimpiä ystäviä, että vuosilupa 2600. Niin soutuvenen vuokra 10. Niin oikeastaan tuossa nuo hinnat näkyy niinkö muille kalastajille. Käy tuossa aavarannassa vaikka, mutta siinä on Pyhäselänjärven ranta. Sinne on pari kilsaa matkana vielä eteen kanssa. Menee noin melkein tunti tässä, kun kerätään on tyyli. Se on sitten 5, eli pösöni on mennyt, ajalle on lenkki, kokon punainen. Myös kuskiltakin taitaa puuttuu palanen, hajonnut myös pääpoloinen. Pösö on hajalla, ei enää radalla. Pösöstä myös roikkuu pakari, tuo ei hätään auta ees naapurin tapani, kun menetän kaikki rahani. Pösö on hajalla, ei enää radalla. Tapahtuma tuossa on katseltu ja laittaa tuossa, missä palo
Se paistelee, mitä paistelee, ei vielä mitään. Quiz, great quiz, quick quiz. Se on 840 grammaa hauki. Alta kilo. Pistetään takas kasvamaan. Jaha, seuraavaa kallaa kiinni. Seuraava kala sillä taitaa olla, vaan mikähän siellä on. Samaa koko luokkaa, ehkä reilu kilone. Ei tällä sillään kannata niinkä seinätaulua laittaa välttämättä tilaukseen tästä haavasta edes ylös tulleen, mutta ei ihan mukavan kokon. Tuo niinkö tarkka desimaali sitten. Ei tällä ennätysten kirjaa, ei tällä hauella, mutta kyllä mä luulen, että tää isompi hauki on mitä tuo aikaisempi. Pannu kokoa, jos vois sanoa, kun pistää paloiksi. No joo, jätetäänpä nuo huonot vitsit sitten. Puntarista, patterit loppu, niin saattaa näyttää vaikka 5 kiloa, että ei ollenkaan tiedä. Katsotaan, nää on kyllä peräti samaa. Voiko se näyttää 810 grammaa? Vissiin pikkasen pienempi mitä äsken. Animaatiota ollaan tehty. Se, että onko tullut valmista, no siitä ei mainita sen enempää. Sitten ollaan tätä pyöräsuunnistamassa, käyty järjestämässä sitä. Heinäveillä on ollut pääasiassa ja Joensuussa mutkaa. Sitten kuvailemassa käyty. Tässä oli reissu. Kiitokset Enolle. Kiitokset Tietselle ja tuo oli kylässäni. Joo, ja lasku tulee. Ja isompi lasku tulee sitten, jos se ensimmäinen lasku tulee. Lasku tulee myöhemmin. No. Näihin mietteisiin lopetamme täältä tähän.